Hij zit lopen met hem, nu daar. Nu daar. Mennään sutat tuossa. Sulla on liikaa voimaa. Niin on näköjään. Mulla kato ketjut lainaa sulle tuonne. On mullakin lumiketjut tuolla onnistunut. Kyllä Harri Vekkano ja Jeffred on tullut pian vähän liian sveterit. Mä haluan vetän ne liian lipran. Positiivisesti yhtään keilainkaan. Mä vetän enää sen kuin enää siirään. Se on paljon. Se on paljon. Ei ole muuten yhtään keilaa koko kisassa. Ei ole vielä. Odota koko. Lappaa. Ja Ruoti heti riivakseen. Dites on näin greit. Me nähtiin niinku kerätä kaikki pois sieltä. Joo, täällä on tässä komerotin jöölänä. Joo, just te. Siitä vaan jäädä helpoona. Mä jäin sun raadahan vaaras, ei? Mm. Ei, se pitää ollakin semmonen, että mistä sitä osaa arvata, milloin tehdään. Se lehtinen jälkeen, että sun pääs pingraa niiden mellani, että siinä me pitteni vaaka, niin mä kai nyt sitä vatsamestupäjästä trykkaa niille. Mäkin jäin yksi kerta iisaa, niin me jäin. Tämä on niin toppikollista, vaan kyllä vettä. Siinä leirintäalueella. Joo, ja kamerin mäkillä seuraava. Oli semmonen pilamäkiä. Ihan siinä nurkissa. No mulla sukkas jo nyt, kun mä lähdin tuosta nurtsista. Vanhat renkaat, keväällä heti vaihoi uudet. Joo, ei oo mitään väliä. Kun se tuli on täynnä, niin se on täynnä. Olisiko tää luntila, koska kun fruoka voi kostaa, se oskaa ruppaa, niin mikä fruoka voi. Mikki drait meren vettä, vaan se on mikki saman draat. Korven kostari en euro. Joo. Joo. Mä oon jo pyttipannua. Joo, johon on jo kahvia. Se meni aika pitkälle. Yritin ihan turha mennä liian pitkälle.